Hello! Tervetuloa seuraamaan meidän tämmöistä aika basic tavallista viikkoa tämmöisenä hiljaisena korona-aikana. Mä en tässä nyt sen ihmeempiä alustuksia liiemmin tee, niin pääsette tuohon videon pariin mahdollisimman pian. Jälkikäteen tuntuu, että tää oli tämmönen aika koirapainotteinen viikko, mutta kyllä sinne mahtui paljon kaikenlaista muutakin mukaan. Ja tosiaan retkivideo on tulossa myöhemmin sitten tuolta Laajalahdesta, missä käytiin keskiviikkona. Mut hei, nyt mä en hölötä sen enempiä, vaan hypätään suoraan tuohon maanantaihin ja lähdetään liikkeelle siitä. No hyvää huomenta, Jaava. Oletko valmis aamukalalle? Aamulla tosiaan aloitettiin tää kilpirauhaslääkitys, mutta ehkä parisen viikkoa sitten. Se on sitten vähän enemmän kuin pari viikkoa. Se saa tämmösen puolikkaan pikkupillerin aina aamulla ja illalla. Silloin oli sen verran kuitenkin alhaalla ne arvot. Niin eläinlääkäri päätti, että aloitetaan pienellä annoksella kokeilemaan. En mä oo kyllä mitään huomannut ihmeenpäin, että onko ne vaikuttanut mitenkään positiivisesti siihen. Mutta kontrollit on syyskuussa. Niin sittenhän sen näkee. Is 22.5 degrees Celsius. The outdoor temperature is 12.2 degrees Celsius. Hyi! Syksy tulee. Kyllä se lämpenee, kun aurinko nousee. Ihan oudon tuntusta, kun mä vaihdoin Jaavalle noin sen vanhat valjaat hetkeksi aikaa käyttöön, kun pesin sen nykyiset valjaat, ja ne on tietysti vielä nyt sitten kosteet, niin en viittinyt heittää niitä sen päälle, niin otin kaapista vanhat valjot ja ihan huonot tuntuset, kun on tottunut menemään niillä uusilla. Mä mietin välillä, että onko mulla koiraa täällä valjassa ollenkaan, kun tuntuu niin oudolta. Tai tuntuu siltä, kun siellä ei olisi mitään. Hyvä! Istu! En muutenkaan tykkää oikein näistä valjoista, kun ne menee täältä. Tää H-mallinen, missä blokkaa tuota etulajalla liikettä niin paljon, että menee lavat jumisiksi. Me vaihdettiinkin Y-mallisiin valjaisiin. Oh no. Joku kuumattava rekka sydämi tulee. Tulppisi aivan tänne sivuun, jos se vaikka tuleekin tänne. Tuu tänne. Väistetään me häntä. En yhtään pelkää tommosia isoja automöllyköitä. Juhuu, se meni ohi. Voimme taas hengittää. Tuolla olisi taas ollut noin lampaat ilmeisesti rapisemassa, mutta nuo tämänvuotiset lampaat on sen verran arempia, että ne ei tuu niin kovin helposti kuin tuo koira mukana. Aiempina vuosina on ollut semmosia, että ne on tullut ihan siihen aidan viereen ja Jaavaan niiden kanssa nenäpusuja vaihdellut ja tällä lailla. Mutta nyt on vähän tommosia aremman sorttisia kavereita. Sori Jaava, olen pahoillani. Silloin kun mä sain nää valjaat, niin ajattelin, että nää on niin hyvät, näissä on pehmeä tuntuma ja näin. Mennään yli. Joo, on todellakin niin pehmeä tuntuma. Kuten huomaatte muuten, niin mun koira huijaa noissa hidasteissa. Se menee itse aina tuolta, mistä on aita matalin, eli missä sitä koroketta ei ole. Se kyllä pysähtyy näyttämään sen, mutta se menee itse tuolta reunassa ja tamunastua se korokkeeli. Joo, huomaan myös, että Jaava haahuilee noilla valjailla paljon enemmän, että selvästi silläkään ei ole niin kuin hyvä tuntuma mun suuntaan, koska se kattelee paljon enemmän, mitä mä teen, ja joutuu hidastelemaan ja katsomaan, ja jotenkin se ei ole vaan niin hyvä kuin niillä uusilla valjailla. Miten sä näytät ihan siltä, kun sä olisit tehnyt jotain pahaa? Onko noin hirveitä käyttää niitä valjaita? Joo, selvästikin valjailla on väliä. Tai en siis väitä, etteikö nämä jollekin toimisi, mutta meille nyt ei kuitenkaan sitten tähän ollut niin hyvät. Mutta nykyiset on oikein hyvät. Hei, vapaa! Mä käynnistelen ensin tässä vähän kotosalla työpäivää ja puran sähköpostia ja muuta. Ja sitten laitetaan työkamat kasaan ja lähdetään työmaata kohti. Tästä näyttäisi tulevan semmoinen aika hiljainen ja
vähän rikkonainen viikko. Selkeästi nyt vaikuttaa toi korona-aika. Taas kun on lähtenyt tartunnat nousuun, niin näkyy meillä kyllä heti töissä, että on paljon hiljaisempaa, mutta näillä mennään ja vielä on pärjäilty. Tämä työpäivä taputeltu, ovet lukkoon ja matkaan. Tuossa kun tulin kotiin ja sain syötyä, niin soitti mun ystävä ja puhuttiin pitkä puhelu, niin oli kyllä kiva piristys tähän päivään, mutta nyt pitäisi lähteä tonne viemään koiraa taas ulos. Vähän lenkille, mutta nyt siellä on aika hyvä ilma, on tommonen mukavan lämmin, mutta kuitenkin viileä tuuli, niin aika optimaalinen lenkkeilykeli. Jos jaksaisin, niin menisi kyllä rantaa asti, niin saisi koira vähän uida. Mä en kyllä tiedä, onko siellä sinilevää tällä hetkellä, mutta pitäisikin katsoa. Joo, tuon sinilevätiedotteen mukaan oli vähän sinilevää tuolla rannassa, joten eipä nyt lähde sinne sitten, mutta nautitaan muuten sitten täällä tästä hienosta kelistä. Sori, mulla on nää peilaavat aurinkolasit, mä tiedän, osa ihan katsella niitä. Nyt aamupäivällä varattuna hieronta-aika ennen tätä työvelvollisuuksia. Tekisi hirveästi mieli lähteä julkisilla sinne, mutta tässä vähän se ongelma, että täällä käy luvattoman usein silleen, että nuo bussit ei pysähdy pysäkille, vaikka niiden pitäisi, kun ne näkee näkövammaisen tai sokeen siinä odottamassa bussia, niin pitäisi pysähtyä, mutta eivät läheskään aina sitä teen, niin nyt kun on tuommoinen sovittu aika, mihin pitäisi ehtiä, niin en oikein viitti ottaa sitä riskiä, että missä on siellä hyvässä lykkyä joku pari, kolme bussia ennen kuin pääsisin edes kyytiin. Ja sitten toisaalta en taas vitsis lähteä niin aikaisin, että sitten jos mä pääsenkin jo heti ensimmäisen bussin kyytiin, niin sitten mä odotan siellä määrän päässä puoli tuntia. Ja no, toisaalta kai tuota julkisilla liikkumista on muutenkin vielä hyvä välttää, jos on vaihtoehtoja, niin mennään nyt kuljetuspalvelulla tänään. Ja on siinä sitten vielä sekin, että täällä on molemmissa päissä hirveät tietyömaat ja rempat menossa tällä hetkellä, että siinä on sekin riski, että mä olisin tuolla jossain jumissa sitten tietyömaan kanssa. Hello! Huhhuh, mä oon vieläkin pää ihan pyörällä ton hieronnan jäljiltä, mutta kyllä teki jälleen kerran hyvää ja työhommaskin tuli tuossa hoidettua ja nyt olisi kauhea kiire saada sapuskaa, mitä ei ole tietenkään valmiina kaapissa. Ajattelin kyhätä tässä tämmöstä ihan nopeata ja helppoa. Mulla on jauhelihaa ja auramurua. Mä pyörittelen näistä pyörryköitä ja paistelen pannulla ja varmaan vokkaan kylkeen pikkasen kasviksia, niin siitä saa nopeasti ruokaa. Se on todella kiva, kun mä etin tätä mun kapua varmaan oikeesti tyyliin 4 kuukautta ja sitten se oli loppujen lopulta sohvan alla. Mä tykkään jotenkin näistä elokuun illoista, kun nää alkaa jo oikeesti niinku hämärtyä. Keskikesällä on vähän liian valosaa meikäläisen makuun. Tää on kiva. Alkaa jo vähän viilenemään ja hämärtymään, mutta itikoita täällä on ihan sairaasti.
Me ollaan näköjään tämmösiä, tai Jaava lähinnä on tämmönen reittikoira. Sähän voi taas valita täältä saman reitin. Odotetaan Jaava, että auto menee ohi. No sit saat mennä yli. Niin, pesitkö sä aika hienosti hampaat, pesitkö? No oliko noin hyvää hammastahnaa taas? No mii. Jaa, niin. Jaa, hyvä. Nyt on keskiviikko aamu ja me ollaan lähdössä tonne Laajalahden suuntaan aamupäiväksi vähän ulkoilemaan ja retkeilemään. Napataan tosta matkalta Milla ja Millan koira mukaan ja vietetään tosiaan siellä aamupäivä ja iltapäiväksi sitten lähdetään töihin. Jaa, vielä rikko koko auto. Mutta se ei nyt parasta, kun mä... No on siellä Milla ja Kide, on. Oi. No, voi herra jästä. Oi, jaa. Kato nyt. Mä tarkoitin, siitä tulee ihan kauhukakara. Kide tulee sille. Älä viitti mun mammaa. Kiki. Hyvä. Sit mulle. Kide. Eiku istu. En mä malta. Onko kiva kuolla? Jaava. Hyvä Jaava. Jaava. Kato mikä Jaava täällä on. Kato millään. Mitä sä haluat? Onko meillä hyvä lepotauko? Kiden tapauksessa se tosiaan näytä hierin lepäämisen. Kyttää vaan tota keppi. Kato Jaava, mulla on keppi. Sä oot Jaava ihan liian kiltti. Siis ihan oikeesti Hyttynen pisti niinku sukan läpi. Mua pisti kyynärpäähän. Nyt ne löyti meidät. Lähetään äkkiä liikkeelle ennen kuin tulee joku jättiläisparvio syömiin. Tultiin tuossa hetki sitten kotiin ja päätin tässä välissä nämä videot, mitä tuolla tuli kuvattua, niin siirtää koneelle. Aika paljon tuli taas kaikenlaista materiaalia, niin tässä riittää taas purettavaa ja käsiteltävää. Kohtapuoliin mä otan vähän lounasta taas ja sitten mä lähdenkin tonne Jaavan kanssa töihin päin taas. Nyt se nukkuu tuolla tyytyväisenä omalla pedillään. Askeleita kertoi kyllä tuolla reissulla ihan mukavasti. Niin voi olla väsynyttä koiraa koko loppupäivän, mutta nytpä se saa sitten lähteä töihin nukkumaan ja olla siellä rapsuteltavana aina välillä. Kun tuossa olin Jaavan kanssa, pidin sitä hihnassa ja iltapissatin, niin tuli semmoinen rouvas henkilö vastaan siinä. Ja Jaava jälleen kerran luultiin pennuksi, kun hän kysyi siinä sitten, että saako sitä moikata. Ja mä sanoin, totta kai nyt kun se on hihnassa, niin saapi moikata. Ja taitaa olla aika nuori koira tässä sulla. Ja juu, semmoinen 10-vuotias. Jaava on ihan muutaman kerran aikaisemminkin luultu pennuksi. Se on varmaan, kun se on tommonen aika pieni kokoinen ja sit se on tommonen elosa, niin sitä luullaan aina pennuksi. Ja sitten meitä vastaan tuli kanssa semmonen 13-viikkonen aivan ihana pikkunen vippetin pentu. Se on aivan jotenkin niin liikuttava koira. Mä olin joskus sitä mieltä, että jotenkin vinttikoirat on inhottavia ja jotenkin semmosia luihuja, mutta ne on oikeesti tosi ihania. Ja joo, toki oli jotenkin tosi söpö, koska olen huono opaskoiran kanssa kulkija, niin vaikka Jaavalla oli siinä kohdassa jo valjon päällä, niin sitten olin siinä, että saako sitä moikata, ja rapsuttelin sitä itse siinä, ja Jaava oli totta kai ihan pähkinöinen, että oo, pentukoira. Hyvää yötä, pikku paksu aivo. On ollut rankka päivä. Ollaan oltu retkellä ja töissä, ja sitten riottu kaiken maailman pentujen kanssa, niin kyllä sitä nyt vähemmästäkin on väsynyt. Kauniita unia. Nyt eletään perjantai-iltapäivää ja mä en tosiaan eilen kuvannut hirveästi mitään, tai en kuvannutkaan siis, koska ei tapahtunut mitään erikoista tässä. Muuta kuin tätä normaalia työrutiinia, nytkin ollaan töissä ja mä jään tänne vähäksi aikaa vielä siivoilemaan ja voitan saada pahimmat koirankarvat ja muut pois, niin sitten lähdetään kotiin viikonlopun viettoon. Huomenna on tosiaan tulossa kaveri kylään, niin ajattelin leipoa näitä samoja
ketosämpylöitä, mitä tein tuossa mun edellisellä videolla. Ja mä kokeilin tehdä näitä vähän eri tavalla. Ei tullut ihan 8 kappaletta, tuli 7. Mutta katsotaan, tuleeko näistä yhtään parempia kuin viime kerralla. Tai siis hyviähän ne oli, mutta mitä näiden kohoamiselle käynyt. Moi sua! Oot sä mun kanssa laittamassa ruokaa? Tippuisiko jotain suuhun? No niin, vähän kun näistä olisi tullut tällä kertaa niinku parempia. Mä laitoin tähän tosiaan sen puolet leivijauhetta vähemmän. Niinku, ei ihan samalla enää ainakaan romahtanut kuin ne toiset. Ja jotenkin tää koostumus on jotenkin vähän napakamman oloinen. Niin... Joo. Muutenhan ne on nyt pienempiä tosiaan. Viimeksi tein vaan sen 4. Joo. Pitää koettaa jatkossakin laittaa vaan puolikas määrä leivijauhetta. Nyt ollaan jo lauantaissa tosiaan menossa ja äsken laitto viestiä mun kaveri, että on tuolta pikkuhiljaa tulossa. Eli lähden kohta sitä tonne vastaan, kun vaan saan tietää, että mihin bussiin se vaihdossa ehtii. No niin, kaveri on tosiaan kohta tässä näin. Mä luulen, että tää on aika hyvä kohta lopetella tämänkertainen video. Jos tykkäsit tämän tyylisestä, niin muista jättää peukkua ja ota somekanavat kanssa seurantaa, löydät tosta alapuolelta linkit niihin, niin palaamme taas seuraavan videon parissa.